Tämä tehdas valmistaa laadukasta laminaattipaperia ja poikkeuksellisen ympäristöystävällistä kartonkia Suomenlahden rannalla Kotkassa. Kotkamillsin uusi kartonkikone on lajissaan Euroopan toiseksi suurin. Tehtaan energiataloutta parannetaan nyt uudella lämpöverkolla, joka vapauttaa höyryn huipputehoa lämmityksestä tehtaan ydinprosessin käyttöön. Parhaillaan me tehdään tehtaan sisäistä kaukolämpöverkkoa Leescreenin kanssa. Me säästetään tuorehöyryä ja sitä kautta kustannuksia. Leescreen toteuttaa Kotkamillsin investointiprojektin kokonaispalvelumallilla, joka sisältää kaiken investointien suunnittelusta toteutukseen, rahoitukseen ja uuden järjestelmän käyttöönottoon saakka. Rahoitusratkaisu on kassavirtapositiivinen vuodesta 1 lähtien. Me ei sitota omia investointirahoja tähän, vaan pystytään käyttämään ne muualla tehtaalla. Energiaverkon modernisointi rahoitetaan Kotkassa täysin investoinnin tuottamilla säästöillä. Kuukausimaksuun perustuva sopimus parantaa Kotkamillsin kassavirtaa, tulosta ja kilpailukykyä. Yhteistyö Leescreenin kanssa on sujunut hyvin. Asiakkaana me ollaan vähän poukkoiltu, ehkä keksitty matkan varrella uutta, mutta yhteistyössä on päästy hyvin eteenpäin ja saatu entistä parempi ratkaisu. Projektissa hienointa on se, että me pidetään huolta meidän tehtaasta, suomalaisista työpaikoista ja ihmisistä.